Jodo valmiiksi, niin voidaan 10 lähteä sitten, kun siellä kaupungin vastaanottajat. Meidän tiedon mukaan siellä pitäisi olla hallintojohtaja Hauvala ja sosiaali- ja terveyslautakunnan puheenjohtaja. Joku pahoitteli, että miten tämmöisessä sateessa voi rollaattoriralli onnistua, niin totesin, että talvisodan kokeneet kyllä arvostavat sitä, että me emme ole sokerista ja pystymme sitten kävelemään pienessä sateessa täällä matkan. Että kiitos, että sinäkään et ole sokerista, joka olet tullut tänne paikalle ja olet osallistumassa ralliin. Ja jos joku ei halua vielä allekirjoittaa, niin Vilma on suihku lähtee huono keltaisesta liikenteeseen. Mikkelin ammattikorkeakoulusta yhteisöpedagogiopiskelija ja olen ollut mukana järjestämässä tätä rollaattorirallia, jonka tarkoitus on tuoda vapaaehtoisten ja vanhusten äänet yhdessä kuuluviin. Siksi minulla onkin ilo ja kunnia ojentaa julkilausuma kaupungin päättäjistölle, jossa vaadimme, että Mikkelin kaupunki mahdollistaa ulkoilun kaikille halukkaille vanhuksille ja että kotihoidon henkilöstöllä on tarpeeksi aikaa asiakkailleen. Vaadimme myös, että tietoa peruspalveluista on saatavilla helpommin ja selkokielellä, jotta kotona asuminen tuntuu turvallisemmalta. Lisäksi toivomme, että kaupunki nimeää henkilön kolmannen sektorin kanssa tehtävään yhteistyöhön. Olemme kiitollisia, että meitä on täällä tänään näin paljon eri sukupolvien edustajia paikalla osoittamassa välittämistä vanhempiamme kohtaan. Sillä ilman vapaaehtoisia kävelykavereita monen vanhuksen voi olla jopa mahdoton lähteä ulkoilemaan kotoaan. Moni vanhus onkin joutunut jättämään tänään ulkoilutapahtuman väliin huonon sään tai kunnon vuoksi, mutta siksi onkin sitäkin tärkeämpää, että kaikki te olette tulleet tänne ilmaisemaan mielipiteemme heidänkin puolestaan. Toivomme, että yhteistyöllä kaupungin ja vapaaehtoistoimijoiden kanssa pystymme tulevaisuudessa tarjoamaan jokaiselle mikkeliläiselle ikäihmiselle turvallisen ja arvokkaan vanhuuden. Ja nimiadressissa oli lähemmäs 600. Kiitoksia ja mukava nähdä näinkin runsaslukuisena, vaikka Mari, kun meitä silloin pyyti tänne adressia vastaanottamaan, niin toivottiin, että olisi ollut äärimmäisen hyvä ja kaunis keli, mutta että ei anneta kelin häiritä. Olette tärkeällä ja
tärkeällä asialla liikenteessä ja meitä kaupungin puolesta on adressia vastaanottamassa Niina Kaukonen, meidän vanhustyön johtaja, Pekka Moilanen, sosiaali- ja terveyslautakunnan puheenjohtaja sekä Tapio Hauala vieressäni vasemmalla kaupungin hallintojohtaja ja minä olen Martti Lokka, kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja. Kaupunkihan on omassa palvelutuotantostrategiassaan nimenomaan asettanut yhdeksi keskeisimmäksi tavoitteeksi sen, että ihmiset voisivat asua omassa kodissaan mahdollisimman pitkään. Ja näihin palveluihin muun muassa tälle vuodelle talousarviossa muun muassa varattiin omaishoidon tukeen rahaa. Tiedän, että ne resurssoinnit eivät tunnu riittäviltä, mutta taloudellisessa tilanteessa, jossa kaupunki oli pari vuotta takaperin, niin meillä on asetettu tavoitteeksi, että nyt tulevalle vuodelle 2012 ja 2013 nämä asiat, joita nyt tässä luovutetussa adressissa toitte esille, ovat meille tärkeitä ja varmuudella voitte uskoa sen, että sosiaali- ja terveyslautakunta omassa talousarviovalmistelussaan, joka itse asiassa tällä viikolla käynnistyy käyttötalouden osalta ja tulee sitten sitä kautta ensi syksynä valtuustoon, nämä asiat, joita te olette tuoneet, niin otetaan huomioon. Kiitoksia adressista. Otetaan vähän korkeammalta se laulu ja sitten laulun jälkeen voitte poistua sinne, minne haluatte. Ja kyltit voi tuoda tänne seinustalle, että mielellään otetaan ne pohjat takaisin, että voidaan tulla toisenkin kerran tuomaan teille vetoiksi. Kiitos kaikille mukana olleilla ja tähän loppulauluun sitten lopetetaan. Arvon mekin ansaitsemme Suomen maassa suuressa, vaikkei